No niin ja morjes. Hei, tänään me lähdetään katsomaan semmoista, kun Jämsässä sijaitsee sellainen kuin Ruuhivuoren Rotkojärvi. Lähdetään katsomaan, millainen se on. En ole itse koskaan käynyt siellä ja ihan hauska lähteä tsekkaamaan. No niin, nyt saavuttiin tähän taikan päälle. Nyt lähdetään vielä kapuamaan tonne ylös mettään. Saatiin auto tuohon parkkiin ja katsotaan vähän, että mitä täältä tosiaan sitten löytyy. Eilen tuli pikkasen lunta, niin ei ainakaan jäljesty näy, että olisi ainakaan tänään täällä käyty, mutta kyllä tässä on käyty, kun tähän on tullut tämmönen ihan selkeä polku. Nyt alkaa vähän näyttää siltä, että lähestytään määränpäätä. No niin, ja nyt päästiin ihan tänne paikan päälle asti. Onhan täällä nyt aika perhana hienon näköistä. Ja yllättäen, aina kun mä johonkin lähden tämmöiseen paikkaan, niin aina on sumu. Ehkä pitäisi valita nämä kelit vähän paremmin. Mutta tosiaan mun selän takana on tämmönen ihan järkyttävän iso rotko. En halua sinne tippua, enkä viitti ihan tuohon reunaan mennäkään, koska täällä on aika liukas keli. On ihan siistiä. Ehdottomasti jos täällä päin liikkuu, niin kannattaa käydä katsomassa. Just tuossa mietiskelin, että pienenä oli niin tyhmä, että olisi varmaan lähtenyt yrittämään tuota alas, että miten sinne pääsee, mutta nyt ei kyllä välttämättä uskalla ja oikein kannatakaan. Voisin vähän kyllä yrittää kävellä tässä eteenpäin, että jos tuosta pääsisi tuonne alas jotain turvallista kautta, kun siellä kuuluu tuommoista kosken kohinaa, niin mistäköhän se mahtaa tulla. No varmaan koskesta, mutta tosiaan, että olisi kiva nähdä se. Mutta mä lähden katsomaan vielä sen. Joo, tän alemmas mä en nyt tosiaankaan pääse. Jyrkistyy toi mäki tossa niin paljon, että ei sinne voi kyllä mennä. Ehkä kesällä, mutta ei nyt kyllä. Tosiaan kameralla ei ne varmaan näy niin hyvin nää korkeuserot, mutta kyllä tällä aikamoista on, että mun selän takanakin oleva pudotus on aika korkea. Että en osaa sanoa metreinä, mutta on se nyt korkea. Että kyllä
henki lähtisi, kun sinne tipahtaisi. Joo, mutta eikä se mitään. Mä lähden tästä käppäilemään takaisin autolle päin, niin katsotaan, mihin me seuraavaksi taas löytää. Ehkä saisi olla vähän paremmin ohjeistettu, että mihin tänne niinku tullaan, että löytää perille, mut tosiaan seuraava näitä, tai siis tätä polkua, mikä tässä menee. Et ei ollut kyllä mitään viittoja tuossa polun varrella. Et ainoastaan lukee se tuolla alussa. Joo, ja tästä on varmaan, olisiko joku parisen sata metriä tohon hiekkatielle, mihin mäkin auton jätin, niin et ei tää tosiaankaan mikään paha kävelymatka oo. Ja tää polku on ihan hyvä kuntoinen. Niinku varmasti videolta näitte. Nähtävästi joku pikkukaverikin käynyt katsomassa nähtävyyksiä. Tässä kävellessä mä voisin kertoa yhden hauska juttu, mitä tuli joskus pienenä tehtyä sen kissa-episodin lisäksi. Ja siihen tulee muuten siihen kissa-juttu jatko sitten vielä jossain vaiheessa, että miten se sitten koko tarina päättyisi. Että mitä kissalle kävi. Mut tosiaan. Eli, mistä sitä nyt sit oikein aloittaisi? Elikkäs. Mä olin tosiaan pienen aikamoinen koirafanaatikko. Tykkään kyllä edelleenkin koirista, mutta en ole ehkä ihan niin fanaattinen. Ja mä sit pistin metsästyslehteen, kun meidän isällä tuli se, kun hän metsästää. Ja mä sitten siihen, siellä on semmonen osto- ja myyntipalsta siellä lopussa. Ainakin oli siihen aikaan. En ole nyt kattonut metsästyslehteä sitten moneen vuoteen. Mutta tosiaan, siellä on se ilmoitus. Mä otin sen siitä irti ja siihen surkella käsialalla tekstasi, että ostetaan koira. Mä en nyt muista, että oliko se joku tietty rotu, että siis mähän en ollut saanut lupaa hankkia mitään koiraa ja mä olin joku, mitäköhän mä olisin ollut, tyyli joku 6-vuotias, 7. Ja sitten kun siitä oli aikaa kulunut varmaankin kuukauden verran, niin sieltä soitti joku mies meidän isälle ja sanoi, että täällä olisi nyt tämä koira, mitä olit laittanut ilmoituksen. Mutta tosiaan se koira ei meille koskaan tullut. Joo. No se oli semmoinen juttu, että että kaikkea sitä on tullut tehtyä tuommoista vähän outoa ja sellaista. Mutta tosiaan se kissajuttu jatkuu sitten jossakin kohtaa. Pidetään vielä jännitystä yllä. Hei, pääs kuule käymään sillatteen, että unohtui kuvata toi päätös kokonaan, joten mä teen sen nyt tässä. Partakin jotenkin kummasti kadonnut tässä parin päivän aikana. Mut hei, kiitos kun katsoit video ja käykähän tilaamassa kanava. Nähdään sitten taas ensi viikolla. Morjes!